No niin, päiviä. Tämä on vähän semmoinen koeluontoinen lähetys ja tämä on muunneltu totuus kakkoskanava ja mä yritän opetella tämmöistä nauhoittamista tämmöistä näin, mutta asiaa. Eli meitä vastassa on ympäri maailmaa monoliittinen ja armoton salaliitto, joka perustuu ensisijaisesti salaisiin keinoihin tuon ideologian vaikutusalueen laajentamiseksi, tunkeutumiseen hyökkäyksen sijaan, pelotteluun vapaan valinnan sijaan, yöllisiin salaisiin sisseihin armeijan sijaan. Kyseinen järjestelmä on valjastanut valtavat inhimilliset ja aineelliset resurssit, joista on kudottu tiivis verkosto. Tämä erittäin tehokas kone yhdistää sotilaalliset, diplomaattiset, taloudelliset, tieteelliset ja poliittiset instituutiot sekä tiedustelupalvelut. Kyseisen järjestelmän kaikki valmistelut tehdään salassa. Sen virheet haudataan. Niistä ei nosteta otsikoita. Lainatut sanat on John F. Kennedyn puhe salaseurosta 27.4.1961. Joten salaliittoteoriaa tai ei, jokainen pohtikoon tämän asian. Että tämmöinen asia tällä kertaa. Moikka, hyvä katsoja ja tilaaja.